Joo, hei kaikki, mä oon tosiaan Heko tuolta Suomen Juontajaliitosta ja meillä on tämmönen TED-harjoittelijakausi menossa. Meillä on tässä Saku, hän voi enempää kertoa ja tää on hänelle ihan tosi jännä paikka. Antakaa tosiaan aplodit, niin tietää hänkin mitä se tuntuu. Eli tähän suuntaan sitten niiden juontajien kanssa Saku, tää on niinku se tavoitetila. Ja kuulin äsken, että juontajahommas tästä joku yksi tie ja se on alaspäin. Eli jonain päivänä sä oot tuolla vastavirrassa. Mä voin sanoa, että 23.05. Siinä veri punnitaan, kun ne ihmiset katsoo kuka se on jonkun valkoinen hauska hattu tuolla. Ja vaikka niitä kuinka pilkkaa, niin ne on tälleen. Sano vielä jotain ikävää punkkareista. Silleen kiva yleisö ootte ollut. Ja teillä on tuolla alhaalla tarjolla alkuilla bonus vain niille, jotka on paikalla, eli siellä on yllätysohjelmaa, mutta vain niille, jotka tulee ajoissa, vink, vink. Ja nyt jatkat sille reippaalla tahdille. Hirveen paineen tulee tommonen... Ootsä sä niinku syntymälahina tuon puhelahin tommosen? Ei tosta saa mitään selvää, tuommoista stadionslangia tai jotain. Se on keramalaista. Keramalaista, vielä pahempi. Toista kun myö tullaan tänne ja... Vai mitä siä kaiken sanot siihen? Hei kaidehän osaa soittaa rummuilla tässä. Voidaanko me lainata trupaduurin tai rumpuja? Okei, okay, mennään tähän. Tiedät sitä. Tosta. Laska ääni. Oh, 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 oh